Yeah! Abismais kohonaa ringdi jallar. Tänne tuulee ihmisiä. Vai vittu. Mitä? Huu! Istu alas. No voi jumalauta. Toinen sniper. Snipereit. Huijee. Fortnite guys are with me! Woo! Sonny! Hey! Deja vu, I've just been in this place before. Yeah. Oletko miettinyt talento-ohjelman hakemista? En. Kannattais miettiä. Miks? Miten mä siellä tipsin? Ihan toi aika. Dabbeisin menettää vihaajien päälle. Tänne katajaisi siellä silleen. Jumalauta, jäbä dabbeä, ku ammattilainen! Tässä on sulle kultainen miksi suoraan pinaan. Hauskuus on elämän sokeri. Mä en saanut sydän. Eli kaikki Star Wars teitä on tehty nyt. Tässä on toi vitsin Snowball Launcher. Shit, Negro, that's all you had to say. Dr. Rutgerin restaurant Pizza Hawaii. Sanoisiko Pizza Hawaii? Hawaii ei kuulu pizza. Mutta kuuluuko pizza ananakseen? Söin tänään just pizzaa, missä oli ananas. Et miltä on se silleen Sanni? Välillä mä kyseenalaistan, miksi mä en tapas sua siihen paikkaan. Sit siinä oli kirsikkatomaatti ja jotain, mitä mä en tiedä. Ui juma. Padavampaa, vampaampaa. Ja ei. Ei vaan ei. Ei se koskaan semmoista antais, kun semmosen tarvii. Okei, seuraavaan alueeseen. Damn, son. Ei me voida haastaa, niin voi sinua järki. Joten mennään vain eteenpäin ja yritetään löytää meille vähän bum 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 buu tai BUM! Ja anna hyvästit sun shieldeille, my guy. Anna hyvästit sun ystävälle, my guy. Ludicrous shot. Over 200 miinus. Minä olen sniperien jumala. Fortnite-jumalien siunaamaa. Tää ei jäi kyllä osaa rakentaa sit niinku yhtä. Näin, et osalla ihan pistaasi pähkinöinä täällä, kun mä tapaan niitä kavereita, jotka on maassa. XD. Okei, pitäkää hakkaa. It's time to move on to next adventures of the Jedi Ridarid. Silloin se bazooka! Ampukaa se ennen kuin se käyttää kaikki panokset. Tuo, sillä on alle 10 helttiä. Jos sitäkään. Joo. 20 riitti. Siitä yks. Mulla ei enää panoksi. Let's go, homo! Fight me, 1v1 me! Let's go! Ai ei. Oi persi. I am the Jedi Master, my guy. Oh my god, me ei pitää vittu juosta. Juoskaa. Onks sun enempää noit visui? Ah, fuck. Kiva, et mä tähtään ton jalkoihin, mut sä silti blokkaat. Mm-hmm. Kato mie.
Vittu hauska. Mä olen paras! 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 Milttu meni as. Alas. Milttu alas. Milttu lopsuskin. Ujuma, let's go! Ei! Wow. Wow. Moana! Vai sanoisinko vaiana? Miksi kuuntelit sitä? Miksi en kuuntelisi sitä? Mulla oli vaan se soittolista, se on Spotify. Se soundtrack vai oliko se sun listalla? Se on mun listalla. Who's that? Hyvä, kun mä heräsin, niin mun sisko ajat täällä ja se on vieläkään tullut takas. Mä en tiedä, missä se on. Eikö toivottavasti tule? Äsken. Kauhoin äsken. Hello! Into the unknown! Kuuntelin sen tänään. Mä olin ihan pakko. Kun se jäi soimaan mun päähän, kun te sitä hyräilitte siinä hetken aikaa silloin viimeisellä. Minkä version sä kuuntelit? Ton Idina Menzelin. Yes. Wow. The taste did not arrive! It did. Fuck off. Se on se joululahe. Mulla on boombow ja valomiekka. Elämä ei voisi olla parempaa Fortniteissa. Dumbass. Bitch, I swear. Taisi mä ammun sua jalkoihin. Mä oon niin vähän helaa, että elämä sanoo moro. Taas itse emote, mä en kestä kohan. Best. Paras olisi tossa paljon Fortniteissa tehdä. Mä vaan katoin niitä poroja silleen, they are way too fucking cute to pass on. Mitä täällä tapahtuu? Miksi mun ruudussa näkyy joku ihminen light flicker? Mä teen töit! On pakko painaa pitkään! Kaksi yhdellä iskulla on my guy! Oi jumalauta! Oho, luuttiin. That sweet ass loot. Oi vittu, oiskohan tuolla ollut rynkkyä parempaa. Sunny Dela. Sunny, god damn it. Okay, let's go. Mitä vittua, Bogi on elossa? Olen elossa. Hän on elossa! Bogi, I might die. Huomaa. Mummi, haluuks sä olla kiltti? Se mummi on sen nomeen. Oi vittu, alue tulee jo. Voi paska. Mitä tuolla tapahtuu? Oh my god. Mitä vittu? Oh no, not like this. Mä oikein sen laastarin tässä välissä. Joo, en mä kyllä edes selvitä tästä. Verta on kaikkialla. Yes! Sanni. Mitä? Mulla ois sulle siellä, mutta ootte siellä jossain vitu edessä. Katoinko sä Pogi ikinä sun puhelin silleen, damn bitch? Ehkä joskus. Tää on todella mielenkiintoista. Kiitos, niin minäkin. Candace, sometimes you worry me. Ei oo vaan. Oh my god. Aika kutsun Masaksi. Sai kyllä ennestä siitä ihan mitään ei. Selvää. Hän sai vain nimen. Ne ja koo. Oh shit. Ne ja koo, vittu se on pärski vittu tiiden yösaata. Mistä asioista, mitä sun ei pitäisi tietää. Masalla on kuulemma jotain säpinää. Ja Vili on yrittänyt selvittää tätä, mutta hän ei ole saanut selviä. Koska me epäilemme sen olevan ihan vitun alaikäinen tyttö. Ja se on hauskaa ja pressiä. Raikasta. Raiskasta, eikö mitä? No. Raipasta. Sehän se siinä vaiheessa on. Sähkö raippaa. Sähkö tuoliin, sähkö vankilaan. Nyt kuulostaa paremmin. Sähköpakko paitaan. Kaikki sähköistetään. Mitä nyt?
Insta se tapahtuu. Sieltä tulee kaikki miehet kuolaamaan, se on uusinta kuva. Kyllä. Ei kaikki miehet. Kyllä se on. Ootas vähän mitä kuvia, mut sieltä tulee. Noin. Äijä täytti vuosi yhtäkkiä, susta tuli äijä. Mä tarvitsen teidän apua erittäin kiireellisesti. Sä oot vähän niinku... Vitusti liian kaukana meistä. No en mä tiedä. 200 metriä vaan. Myöhäistä. Käänny yli myöhäistä. Hyvästi Sanninnes. Tchuu! Niin Sanninnes. Mut sit jos sä yskit, niin se johtuu siitä, että se on kurkkua se. Ei sä oot silleen, let me clear this out. Joku kummitus kuristaa sua. Joke me. Eiku mitä? Ei oo, what the fuck? Sanninnes on sellaista. Niinku on aivastaminen, joka on at you, ja sitten on yskiminen, joka on... ja sitten on luunassa se tchuu. And trust, she is the best one. Pew. Pew. Eiks RM oo se jäbä BTS? Mitä tuolta vaahtuu? Aha. Oh! Mhm. Jesus. Pölli jotenkin aseet. Tuo on likaista puuhaaminen. Likaista peliä. Aha. Jos menee ei. Bogisma! Benji. Genji. Benji. Bogisma! Mitä sieltä you vaan? Little bitch. Se vie tappoja mun nenän edestä. I'm about to go älä Joona on his Joona. Ass. Joonas. Oh! Jere, lopeta! Ei. Miks sä vihaat Jereä noin paljon? Se on pelottava nykyään. Mitä se tekee? Vittua? Kyseleekö se sulta, että miksi et, miks et sä oon nähnyt Naruto? Se heittää seksuaalista läppää koko ajan. Just joo, mistä te ampunut noin? What the fuck, guys? Edo-dado. Mitä? Mikä vittu tämä on? Mikä vittu se on? Koko Suomi tietää. Mikä vittu se on? En mä saa sitä koskaan tietää. Vittu. I just wanna kill this little beep, but peeps won't let me kill this beeps. It's annoying as fucks. Navi? Taas! What the fuck? Sanni, lähetä mulle ne instaati tai voida SEE! Mä laitan sulle! Mitä vittu? No voi saat. Täällä ei. Kaks äijä. Nokkasin toi ihan. Räkkäsin ton toisen. Wow! Täällä menee tyyppi. Nyt on kaks. Se on niin valmiina snaippaa mua tuolle, ettei mitään raja. Lol. You ain't slick boy. Mitä? Mitä ammuttiin siellä? Joo. Mip! Asia kunnossa! Takaa!